Moikka kaikille. Tämä asia tiedossa. Ensi viikolla piti tulla se spesiaali video. 100 000 katsojan kerran kunniaksi, mutta teidän iloksenne se tulee jo tänään. Koska 1100 katselukertaa on tullut täyteen. Kiitos siitä. Toivottaa Niko Kemppainen Porista. Ei mulla tässä muuta. Hyvää lauantai, kaunista lauantaipäivää kaikille. Toivottaa Niko Kemppainen Porista. Moro.